iConnect ja Stremia ovat luoneet aivan uudenlaisen kanavan, jonka kautta infonäyttöjen sisältöjä voidaan reaaliaikaisesti katsoa etänä katselulaitteesta riippumatta. Laitteita voivat olla muun muassa älypuhelimet, tabletit ja tietokoneet. Kanava toimii videokuvalla ja äänellä. Kanavan avulla infonäyttöjen sisällöt tavoittavat myös etänä ja liikkuvasti työskentelevän henkilökunnan helposti ja tietoturvallisesti. Uusi järjestelmä mahdollistaa etänä ja ajasta riippumattoman seuraamisen lisäksi myös monia muita vuorovaikutteisuutta lisääviä toimintoja. Näitä ovat esimerkiksi chat-viestimahdollisuus ja äänestystyökalut. Kanavan moderaattorilla on hyvät mahdollisuudet seurata kanavan käyttöä. Näet reaaliaikaisesti katsojien määrän ja sijainnin, joka auttaa kehittämään viestinnän sisältöä. Kanava tukee poikkeustilanne, kriisitilanne ja häiriötilanne viestintää, jos muiden kanavien näkeminen ei ole mahdollista. Ja lopuksi, kanava on erittäin helppo ottaa käyttöön, olitpa sitten olemassa oleva tai uusi asiakas, joka harkitsee uuden palvelun hankintaa. Voit tilata meiltä maksuttoman demokokeilun aluksi. Se on erittäin helppoa ja mutkatonta.